Sebastian Repo, huikea trilleri päättyy Tapparan kolmannen jatkoerän 2-1 voittomaaliin ja tämä sarja siirtyy Game 7iin, niin kaikkinensa niin ihan mieletön ilta. No joo, että oli jälleen huikea lätkämatsi ja nyt kääntyi meille hyvä niin, että huomenna sitten vielä. Ensimmäinen erä oli loistava, sitten kaksi seuraavaa erää mun näkökulmasta, niin Ilves vähän vyörytti, mutta jatkoerät, niin pääsääntöisesti niin huomattiin, että taidettiin niin kuin oikeasti haluta niin kuin voittaa tämä peli. No joo, että totta kai lätkäpelissä usein vähän se momentumi vaihtelee. Että mun mielestä meiltä hyvä lähtö tosissaan peliin, mutta että siitä pitää vaan jatkaa ja parantaa vielä huomiselle, mutta että kaikki on hyvä lätkämatsi. Millaista lisäboostia tämä antaa huomiselle, kun nyt on pelattu 6 peliä, mutta lopuviimeen vaan se yksi merkitsee tämmöinen pitkä matsi, mistä me tullaan voittajina, niin onko jalka kepeämpi kuin kaverilla? No, en mä tiedä, että paha sanoa, että miten kaveri reagoi siihen, että nyt on tavallaan kaverilla ekaa kertaa selkä seinää vasten, että meillä oli tänään mun mielestä niin kuin löydettiin vielä vähän lisää tuohon omaan tekemiseen, että varmasti pystytään vielä huomisellekin parantamaan. No millaista tuolla pelaajan näkökulmasta Game 7, onko osunut aikaisemmin uralle, millaisia ajatuksia huomisesta? No totta kai huikeet päästä pelaamaan, että noista peleistä sitä aina niin kuin haaveillaan, että nyt pitää joka sälli vastuu esiin. Tapparas otti taas huikeita sitkeyttä ja taistelutahtoa, niin kumpi tulee huomenna voittajana areenalta? No totta kai me